Sakalien vai lahendada rektori muudelle numbriliselt. Yhtä paketti, mitä me saamme kasvatada selleksi, on Gecko. Se on yksi pyytäni paketti, missä lupamme lahendada differentiaalvarandeita systeemiä. Ja tänään näittämme siinä, kuidas Gecko kasvatada väga litsa näittäkää. Kuikin reaktionisysteemit on tavallisesti keirullisemmat, musta teidän pyytäni failisen sisällisellä sama. Et siis te saatte helium kasvatada saarnast mustrit isikin kuin keirullisem ylösanne. Ja muista saada litsemmat laajendus sopeeksi olla vaimallik orienteeruda ka keirullisemmas laajendus ja failis. Nyt näiden ylösanne. Oletamme, että periodillisessa rektorissa viekse läpi järkenevät reaktioni. A plus B muodostavat C. Ja ylösandeksi on arvotata aine A konversioni astme muuttust ajast 10 minuutin jooksul. Alkuvastas, kun alkamme ylösandet lahendamme, me tavallisella teemme skeemi systeemistä ja koostamme modulit varandisysteemina. Siinä me näitte neitä samme ja keskenumme ainoa pyytäni failille. Kun modelleeri direktioni prosessi pyytäni skekoga, siis on tavallisella 6 osa failis. Esiteksi importimme vaillikke pakette. Teiseksi definiirimme lähtöanmeid, siis määrämme muuttujaid, mitä me taamme leida. Neljänneksi definiirimme varandeid, kun muodolle definiirityt, siis saamme kutsuda lahendaja. Ja viimassa sammuna me printimme tulemust vai joonist, selleksi nää, missä värtyset tulevat. Aga vaatamme yksi haavan niitä samme läpi. Esiteksi on vaja importti neitä pyytäni modelit, mitä me vaimme. Tavallisesti saada tehdä faili alkuisessa. Siinä faili alkuisessa importtimme 3 erinevät modelit. Esiteksi meillä on matplotlib, missä on joonissa tekemiseksi. Ja siinä sillä as-syntaksika definiirimme lyhentit, mitä me saamme helium kasvatada. Sen kasvatuksella periset se paketti nimi on peris big. Importtimme kaa numpi, mitä me saamme kasvatada massiivideen luomiseksi. Kolmanta pakettina importimme Gecko. Gecko me saamme lahendada differentiaalvarandisysteemiä. Järkimmissä sammuna on vaja definiirida lähtöanmeid. Kun me hakkamme minkin reaktorisysteemiä modelleerima, siis monet parametrit on jopa tiedä. Näiteksi antut ylisandas on jopa tiedä aine A ja aine B alkukonsentratione ja kiiruskonstantti. Panemme neid pyytäni failise kirja. Esiteksi definiirimme Gecko modelit. Ja sieltä teoksi alkuisessa, siis me saamme yksi haavaa juuri lisätä neid parametrit ja varandit, mitä me kasvatamme modelis. Nyt saamme hakata parametrit definiirima. Esiteksi aina alkukonsentratioon. Ja sä voit nähdä, että siinä me kasvatamme sieltä param. Objekti, Geckos. Ja siinä heitte Geckolle, että se on parameter, mitä kasvataja voi meidän olemme etannut. Ja siihen me saamme kaapanna värtystä. Me voimme hiljem kaapäästä liikiselle värtyselle, voi muuttaa sitä värtystä. Kasvataan sitä value-omadusta. Sitä voiko tehdä näiteksi niin, kun me taaksemme parametrit hiljem muuttaa. Lämme edesi. Aine B al concentration on sama. Ja kiiruskonstant. Ja kun antu dilisandes conversioni aste muuttub ajas, ehkä on mitostationaarinen prosessi, siis on vaikka määrätä ajahetket, millä juuri lahendus leitakse. Ja selleksi Gecko modelis on time-omadus. Ja me saamme määrätä time-omaduselle massiivi vai pyytäni järjendit sovitutta ajahetketega. Siinä me kasvatamme numpi linspace-funktioni ja selleksi lue massiivi. Esimerkiksi parameter on siis ajahetket. Voi massiivi alg. Siis me saamme siihen lisätä lop-ajahekt. Ja mitu punkti me sovimme ajavahemikus.
ylisantas iliantudet, peme, tegema arvotus või vaatama 10 minuti jookso, mis on 600 sekundit. Ja arvotame 200 punkti juures, ehk umbes iga 3 sekundi tagant arvotame punkti. Lähtään meidän sisistetyt. Nyt saamme määrätä neid muutteet, mitä me taamme leida, ehk neid parametrit, mitä me vielä ei tee. Siin meidän muuttia on konversiooniaste. Ja siin kasvatamme gecko where-objekti selekset näitä geckolle, missä on meidän muuttia. Ja siin me saamme panna kaa alt vertu se kirja. Siin kun interaktioni arkuses konversiooniaste 0, kasvatamme liitsot 0 alt vertusena. Nyt neljä sam on varrendite definiiriminen. Antoi lisännes meillä on periodillinen reaktor ja saamme kasvatata mobilanssi aina ajauks. Kun meillä on ainut yksi muuttia, me saamme kasvatata vai vaimme ainut yhtä varrendit. Sillä me panemme kirja equation objektina. Selleksi määrättä tuletist ajasuhteessa me saamme kasvatata dt-metodit. Syntaks on yliset sama kuin pyytäni matematiikasyntaks, aga yksi erinomuus on se, että vördusmerkinä me kasvatamme kahta vördusmerkkiä, mitä yksi. Siinä mä en näitä täpselt kuidessa sitä vördundit kostatakse, että eldämme, että se on mitäkin, mitä me olemme jopa teinut, on voimallik varata oppikus internetissä kuidessa sitä tehdäkse. Monikord Moodle varrendin peris keirulliset, ja sellaisella juhlalla on monikord kasvallik tykkeldata neid pikkaid valmiid, ja sitä me saamme tehdä kasvatadas intermediate-objekti. Siä me saamme samanmoodi definiirja mingit vahe astet vai vahe muuttijat. Ja siis sellä verra on meie lõplik valem noktakeid lyhyem vai lihtsam. Nyt Moodle on koostatut ja saamme lopuksi lahendaja kutsuda. Ja Gecko teet sitä meidän eest, ja me pidemme ainoat kasvatamme vai kutsuma sitä solve-funktioonia. Ja siis se lahendaa sitä taustas. Siinä me saamme sitä disp-parametriga, eroda me ei taa printida kaikki neid lahendaja parametrit vai lahendaja lahendus kaikki. On monet lahendaja parametrit, mitä on voimallik muuttaa. Siinä me peemme lahendajilla ylmää, missä kun yleisande tyyp meillä on. Sitä me saamme tehdä iMode parametriga. Panemme siihen number 4. Ja 4 näyttää lahendajilla, että systeem ei ole stationaarinen, että se muuttuu vajas. Ja kaa, että PX olemme yksi konkreettinen lahendus. Optimeerimis yleisantapuolella voivat olla mittu vertust, missä matemaattiliselt lahendavat varrendisysteemi. Nyt viimassa sammuna on vaja vastust väljastada. Voimallik vertus printida, vai failille salvasada, vai saab samanti joonistaja. Selleksi että vastus kättä saada, me saamme samanti kasvatada value omadust. Siinä on kaikki liitsam joonistaja. Vaatamme siinä, kuidas konversioniaste muuttuu vajas. Ja sitä joonisteemme matplotlib-pakettiga. Nyt Moodle on olemassa ja olemme valmiita sitä juoksuttamaan. Nyt siinä tavallisella, kun me juoksuttamme sitä skripti, siis tekevät minkit veät. Siis me peemme neid veät korvotamme esiteksi. Juoksuttamme. Ja siis saamme joonissa, missä näyttää, kuidas konversioniaste muuttuu ajas. Ehkä tänne me vaatisimme, kuidas saab lahendada differential varrendin modeleid geckos.
kuigi ylisondid voivat olla väga erinevät, sellainen lihtne muster sobib enemustele modelitele, mitä me taamme koostadirektioni prosessidioks. Esiteks importimme modelit, siis definiirimme lähtöanmeid. Kolmandaks definiirimme muuttiait, siis tulevat modelivarandeit. Siis saamme kutsuda lahendaja ja printida sitä vastust või tea joonist.